toimintaan ja sain kyllä erittäin hyvän mielikuvan siitä, että miten laaja se heidän repertuaari on siinä heidän työssään ja miten tärkeää se on säilyttää. Ja se ei ole mitenkään aiheeton se pelko siitä, että jos Liikkuva poliisi lakkautetaan, niin se voima, mikä heillä on ja nämä henkilöstö, niin kun heidät siirretään paikallispoliisiin, niin se työpanos siirtyy silloin aivan johonkin muuhun kuin siihen liikenteen valvontaan. Polkupyörävarkaita vastaavat. Mitä? Polkupyörävarkaita vastaavat periaatteessa. Liikkuva poliisi. No niin kuin ne lakkautetaan. Niin, jos heidät lakkautetaan, niin, mutta nyt täytyy, niin, ja nythän siinä täytyy kaikin keinoin tehdä nyt niitä töitä, että heitä missään nimessä ei lakkauteta, ja heillähän on itsellä ihan selkeä säästösuunnitelma jo siihen, että mitä he voi siellä niin kuin tehdä siellä omassa organisaatiossa, jotta se säästöt saadaan aikaan. Että ei se voi olla näin, että se nyt ulkoapäin sitten sisäministeri kuuntelee vain yhtä tahoa siinä, kuka tämän työryhmän nyt on jo alun pitäen ehkä lähtenyt vähän väärille urille, niin kyllä heillä on siellä ihan... Poliisien puheenjohtajakin sanoi, joka poliisien liiton puheenjohtaja.